Pohjakiertoon liikutetaan jalkoja ja sitten kumpikin ohjaa vähän tasaisesti. Ihan parikin askelta, jos ne on vähän. Pohjaa ihan suoraan rauhassa. Oikein hengitä syvää puhalla käsikin vähän ylempänä. Noin. Ja oikein polvireisi oikein rentona, niin alapohjat pysyy vähän lähempänä kylkeä ja vähän rauhallisena. Voi laittaa vähän enemmän ravamassia. Noin. Oikein hyvä. Se on tarnokas ravi. Mikä siinä? Jos tuntuu, niin voitte tehdä ilman muuta vielä vähän ympyrää tarvittaessa, mutta sitten vastaan. No niin, oikein tappa. Oikein, nyt ravia. Ja nyt me voidaan vähän muuttaa vielä tehtävän ilmaa puhalla ulos käsin. Otetaan vielä, ettei tule tikkua tuolta. Nyt voidaan antaa vaikka pienemmän avun, niin lähtee vähän täpätään se ravi. Ja katso, että se on oikealla ohjalla. Miten me saataisiin tää toimimaan? Saataisiko me jotenkin ok tähän nykyaikaisesti? Oikein! Ja ravia. Hyvä! No niin, niillä olisi hirveän hyvä vastapari teille sitten, että mut on näin, ja nyt me tehdäänkin. se kävisi tukilääkkeitä. No ihan Ne on niin ihania. Sommatpuelämässä niitä on syödä niitä ylehdyskipulääkkeitä, kun niiden rikkoa syödä ihmistä pitkinä. Sitten sillä oli se leishmanlääke tuossa vastapäivänä. Sitten uudestaan. Odotan näytiin kolmakolta kollegaa. Sä vähän niin kuin istut siellä vähän enemmän niin kuin takaosaan päällä. Näin. Oikein, niin me voidaan lähteä pienentämään ympyrää ja Petra alkaa ottaa ohjaa. Käännät etujalkoja tänne minun kohti. Hyvä. Mä voin istua vähän. Vähän vasemman ohjaa. Vielä pari metriä pienemmän. Oikein. Oikein. Noniin. Uudelleen. Oikein painaa Peppa. Nyt ei jännitä selkää polvireikiä. Nyt vaan siirrät juurat kohteen. Laukkaa paikalle, sisäistuu alas satulaa. No nyt oli hyvä. Nyt taas oikein rentoudut sieltä selässä.